Olemme Opelin standilla Geneven autonäyttelyssä ja vieressäni on Opel Suomen viestintäpäällikkö Johanna Laune. Johanna, Opel Astra on valittu nyt toistamiseen vuoden autoksi. Miltä nyt tuntuu? No kiitos, tuntuu aivan erinomaiselta. Selkeä voittaja, kyllä me tätä uskallettiin vähän odottaakin, mutta nyt kun se on vielä varmistunut, niin aivan upea fiilis. Voittajana helppo hymyillä. Kyllä, kyllä. Ja nythän meillä on seuraavaksi tulossa huhtikuussa Astra-mallisto laajenee Sports Tourer Farmarilla, joka on tässä takana näytillä, ja uskotaan, että sitä myötä liikkeisiin löytää entistä enemmän asiakkaita. Farmari-malli lienee asiakkaalle se äärimmäisen kiinnostava mallivali. Kyllä joo, ja kuten alkuvuodestahan Astra nousi jo top 10 listalle henkilöautoissa, ja uskotaan, että uuden Farmarin myötä vielä korkeammalle sijoitukselle. Onnittelimme uutuudesta. Kiitoksia.